Saatiin toimia. Oi, no niin. Ei mä pysty liikkuun. Mut voidaan kävellä. Miksi me ollaan niinku liimassa? On vissiin joku sniperi tai joku. Mut miksi meillä on eri aseet, jos meillä on niinku sama klassi? Mulla on mitään hajua, mitä? No, on. Ups. Ups. Jää vähän objektiivit tekemättä. Mitenkö mä olis tekemässä täällä niinku? Meidän pitää vissiin joku pommi ottaa veks tai jotain. Pystytkö sä nyt seuraamaan? Joo, mun spekto tee. Portaiden... Ei se oo ketään. Tää on niinku ihan vitu helppo peli. Tiedätkö mikä peliyhtiö toi Serellani jo? No hyvä, en mäkään. Mä voisin veikkaa, että se on SWATin tekijä. Mä vähän veikkaan, että nää on vaan niinku jotain venäläisiä plagiaatteja. Plagioijia siis. Oho. Joo, tää tarkkuuskivääri zoomaa aika niinku. Mennään nyt tänne suuntaan, mihin sä olet menossa. Mihin suuntaan sä... Milloin sä menit mun ohi? No mä menin takana. Onks tässä muuten friendly fire? Testaa. Sä kuolit yhdestä. On tässä friendly fire. Sori. Joo, onko se tärkeetä? Mä voin kurkkiä sulle kulmien takaa, kun mä näen kolmannesta persoonasta. Onks tässä muuten semmoista kurkkimista niinku itessä? Huu ja ee. Ei toimi. Eiku katso toimiipas. Sä teet kolmannesta persoonasta hieno tanssi vaan, kun sä teet niin. Hyvä missio. Security hostages. Ja sit sun pitää eliminoida tangoja. Tango kuninkaita. Nyt sä oot takas siellä, mistä me aloitettiin. Ai jaa, vitsi, tää on semmonen kauhea sokkelo. Jos et näet vaikka ihan sinne perällä. Sit jatkat suoraan. Tittiri. Siellä oli tango sun oikealla. Ei tapeta sitä, se ei lähtenyt perään. Kai. Nyt kun sä ampuit sua selkään, niin olis niin kiva. Mennään vaan pidemmälle. Onko siellä ketään? Ei. Tää häiritsee niin paljon, kun mä voin kolmannes persoonassa liikutella tai kameraa, mutta silti kun sä käännät kameraa, niin minkin kamera käytyy. Hei, joku huusi jotain. Miks sä... Eiku aini sait sniperin, niin miks käyt pistoolia? Onko tässä muuta mitään taskulampua? Täällä on vähän pimeet. Okei, toi ei ollut taskulampu. Oh, wow, sä olit sinä. Joo, mä oon aika yllättävä. Is there anybody here? No, näyttää vähän hiljaisesti. Joku päästi ääne. Jaa. Ai sä kuolit. Miks multa ei tuu luoteja? Tosi hyödyllinen niinku tämmönen... Painoit F-ää, paino F-ää uudestaan. No, ei tässä kurkista edes pysty ampuu! Se vaan tuli sieltä. Game of the year. H.C. Andersen is now Red Saber. Mikä? Punainen saaberi. Se on kyllä säilä. Tai siis niinku... Go! Apua tuu hissiin. Tää ei kyllä toimii. Me voidaan katsoa täältä kritilöistä, että missä näkyy vihollisia. Oho, hei, CTR-stä voi niinku juosta sairaan nopee. Ja mä kuolin johonkin pylväiden välityyliin. Oi!
One down. Onko se peräti eka tappo? What? Onko se toi ylempänä? Se on varmaan alempana. Sä oot mun ruumiin lähellä. Okei, no kyllä ne vissiin tuot alhaalta on mun skedä. Authorized personnel on, niin sori, mä en pääse sinne. Kesken niinku tulitaistelun vaan tuota tai varoituskylttä. Oho, kaksi. Kolme. Oi, ei, no, älä lataa nyt. No, lopeta lataaminen. No, varmasti ammuin sitä. What the fuck? Toi oli aika bullshitti. Kyllä me vielä päästään tää läpi. No, mitä moppia mä haluan nyt testaa? Kaikki. Siis haulikkoon se ykkösase tämmöisissä close quarters combatis. AK-47 löytyy. No niin, siinä on shotgun. Onko sisä? Niin kyllä se oli haulikko. No okei, mä otan tommonen shotgunin ja... Ja... Secondary voisi olla... Onks tää mitään Desert Eagle tai jotain? Okei, no mä otan tommosen hiljennetyn pistoolin ja... Sit... Mikä on patch? No se on vaan se, mikä sun näkyy tyyli jossain... Mikä toi olkapäässä? Okei, no... Kun mulla on toi Andersen tossa, niin mä voisin olla Andersson. Ja meillä on niinku jotain granaattejakin, mä en huomannut. Niin on, mutta en mä tiedä miten heitetään. Varmaan jostain kiestä. Tässä muuten on 2-6 pelaajaa. Ja mä oon jotain 6 pelaajaa missioon. No mä oon aika HC, jos me pärjätään näissä. Niinku me ollaan pärjätty tähän mennessäkin. Niin, me ollaan aika monta niinku tasoa päästy läpi. Niin, me 3 ollaan nyt vedetty läpi ja nyt lähtee 4. Tää on kyllä vähän keskellä niinku ei mitään tää mappi. Tai siis tää ihme paikka. Tota joo. Tää on aika looginen niinku base. Keskellä ei mitään. Suojellaan ei mitään. Kuolit sä? En suinkaan. Ai jaa, no ei mun tarvi sit varmaan tosta välittää tosta ruumiista, joka tänne putos. Joo, se oli vaan joku. Sulje taas ovi, ku ei oo kovin kiva jättää niitä auki. Onkos täällä ketään? Muista olla hyvin taktinen. Joo. Missäs ne mun breaching-sarjat on? Tää on varmaan... Eiku tää on granaatti. Jaha, mikäs siellä pyörii? Se on vasemmalla ampuu tuo. Siis se ikkunasta vasemmalla. Joku potkas oven tosta. Oho, se on auki. Ei kaukka. Ai kato, kun se aurinkomalo näki tuolla. Ei, siellä on joku. Tjum. Joo, sori, ei ollut mitään. Ei täällä ketään ollutkaan. No niin, ketäs täällä? Ei ketään. Mä sanoin, ettei ketään. Oi. Se oli varmaan se tyyppi, joka tappui mut. Ei kun aini enhän kuollut. Kosto elää. Mä en pysty juokseen tää armoripään. Sun oikeella oli joku. Mun oikeella. Niinku, ääntä. 6 TR. Joku sano. Nyt menet vaan ympyrää. Olettais varmaan auki, jos sieltä olisi mennyt. Oho, kato, tuo ovessa on joku. Ovella on joku tyyppi. Se jalat on vähän jumissa. Mä edes näästä ruumista. Oh, herra jumala, kun se vaan hyppää tuo toven lähettyviltä. Tää oli kiva mappi. Tää päästä sitä uusi. Onks tässä jotain difficultia niinku? No, ei täällä oo mitään. Vähän niinku vaikeutta. Heti kun mä spawnaan, niin kuuluu vaan vuusteen. No, se tulee joku ajan ovesta. Ei äijä.
Miksi tässä ei ole defibrillaattoreita? Semmoset Battlefield fibrillaattorit. No, hyviä aidot, jos sä oot luodin päähän, sä oot vaan revi vaan. Niin, mut jotain niinku... Joo, eikä ottaa niinku yhden juosta tollaan esimerkiksi. Sori, mut oli pakko. No, ainakin porukka ammuskelää. No, mä oon täällä alhaalla, niin... Ai, nyt joku osu muuhun ilkeästi. Eli sä kuolit. Ei, kun mä oon elossa. Mut mä en tiedä, onko tässä mitään vuotamista. Niinku kuolaa vuotaa tai mitään. Kauan, miksi hän on luori tosi haijaa? No vittu, mä kuolin. Oho, missäs ne tyypit on, kun mennään? Missä? Sun takana. Juokset. Meidät hakee pakkakien. Hei, toi... löytää rakennus R03. Se on varmaan tää. Tää on S07. Mistä sä tiedät? No, seinällä lukee isolla. Tämähän on umpikuja, en mä pääse täältä mihinkään. Mut kato... Hyppä alas. En mä pysty hyppää. Mä oon liian läski. Varmasti on se pistooli. Kuoli. Mä ammuin niinku tolta matkalta assaatrifleen, enkä osunut vaikka mä päätin suoraan siihen. Tuleeko sieltä joku? Onks siinä joku? On! Ei oo enää. Okei, tähän mä menen. Ainakin. Mä jään vaan haidaan tänne. Eiks toi on vähän niinku epäreilu, et niinku... 10 tyyppiä yhtä vastaan juno. No, ne tulee varmaan hakemaan mua kuitenkin, niin... Kyllä. Tossa on niinku melkein chance ei juosta tästä. No, älä nyt vittu avaa sitä. Ei se ollu minä. Ihan... Ai joo. No melkein ammuin sut. Just meni jotain. Okei, tehdään tämmönen taktinen kierto. Mä meen täältä kautta ja... Niin mitä kautta? Ja. Mä en tiedä mihin sä menit. Siihen rakennukseen sun vieressä. Oho, sä olit sinä. Joo, älä mua ammu. Jos mä vähän. Oho. Jaha. Taas kerran sä menit just eteen, kun mä rupean ampua. Siellä. Oo täällä me. Tuo näkyy ikkunan takana yksi näin. Okei, hyvin heitetty, Herman. Hei, se ampuu mut ikkunan läpi. Mä luulen, että ikkunan läpi ei voi ampua. Me ei voida ampua ikkunan läpi, ne voi. No, tosi kiva. Anybody? Oho. Kuka se siellä? Something. Se löytäis no. Kaksikin tyyppiä. Jaa. Okei. Okay. Hyvä. Hienoa. No nyt tuleeks... Ei se tullu, se on varmaan kyllä se äijä siellä, mutta se ei tullu se. No se sit ampuu meitä selkää. Nyt älä kuole. Oot sä siellä helipädillä? Siis mä kuolin sun naama edessä, eikö sä nähny mua? En. Kuolepas nyt, et mäkin pääsen takaisin. No ootas. Hyppä alas. Aika kova bonus se. Onks mun vasemmalle oikein nyt joku tyyppi? Okei, kato mun tota selustaa. Okei, hoidettu. No. Hei. Ei ollu hoidettu. se vaan oh, niinku... Se vaan päätti tota itsemurha juosta. Aha, miks toi on kuollu? Ja toi ei osunut muuhun. No miks? Niin. Miten se tappu mut, mutta se ei osunut suuhun? Se ampuu vaan sun yli. Mä silti luulen, että sä kuolet. Nää. What did I say?
jes. Täällä ylhäällä ei tainu olla ketään. Jee! Oho! Hyvä granaatti! Se on tosi hyvä. Meidän sun edessä on muuten tyyppi. No mä tiedän, mutta ei ota granaattia. Ota nyt se pitu granaatti. Se juoksee ihan sun eteen. Diskonapi hudu. Okei. Okay. Tohon toimi. Oikeesti toimi. Aika neroäijä. Mun on vähän vaikea katsoa sun selustaa, kun se käsite selusta vaihtuu koko ajan. Siellä katolla, RO3:n katolla on tyyppi. Hyvä kun huomasit. Aa, tuut ovestaan. Eikö se on mun ovesta, eikö mistään katolta? Se on lisää bisnesmiehiä. No, sä rikoit vaan ikkuna. Mikä tykki tää pistooli on tälleen? Tum. Ei se varmaan Oho, kuolet. Oho, mä kuolin. Oho, mäkin kuolen. Oho. mä vasta synnyn tänne ja sä oot kuolla. Siis se äijä odotti, että mä tuun siihen. Heti kun mä näen se yks kuti, mä oon kuollut. Siinä vaan venaa. Mä olin kaikki odottamassa. Mä olin niinku valmiina. Me tapettiin niin ne imot kertaa, niin ne osaa nyt odottaa meitä. Ne tietää, että me tullaan sieltä katolta. Nää SWAT-tiepät vaan aina lähettää samaan paikkaan noin. Aika pikku idea kyllästä. Kaksi tyyppiä kerrallaan aina samasta paikkaa. Sun takaa vaan tuli tyyppejä, mutta... Mä huomasin, kun mä kuolin. Mä ajattelin, että mä vaan rushin tänne sisään, mutta se ei oikein toiminut. No, tuleeko se sun takana. Ei kun oikealla tai jossain. Aha, toi ovi niinku vaan... Se on liiketunnistin vissi. Oho, loppu ammukset. Hyvä. Tuo oli kyllä aika hyvä naapu sinne huoneeseen sisään. Sparataan kaikessa rauhassa. Siellä on vielä kaksi äijää elossa, kumpikään ei kuollu sun naatteihin. No mit? Hirveä määrä. Toi meni aika hyvin. Itseasiassa yllättäen hyvin, joo. Milestone testing focus. Mitä sä nyt täällä edet? Täällä on viesti. Biolab screens. Onks toi joku... Mä vähän luulen, että nää on täällä... Läski penis tossa. Mä vähän luulen, että se on niinku granaatti, mut voi se olla. Mä luulen, että tää on niinku tän pelin suunnitteluvaiheesta niinku jotain... Tosi laadukkaat piirroksi. Tää jotenkin selittää, miksi tää peli on... Single mitä se player. On. Tuolla on jotain bullshittia tuolla oikealla. Oi! Oh, melkein ammu sut. Ja miten mä selvisin tosta? Mä oon vieläkin... Mä olin äskenkin haavoittunut. No ei kukaan ampunut ketään. Miks tää... Se ei kerin ampua. Miks tää pöydällä on joku? Kuka pitää pöydällään tollasta? Jos on se oma kuva. Toikaa kattaa itseään. Go away. Tää ei näytä hyvältä paikalta. Tää on vähän liian avoin mummaku. Se on varmaan kuollut. Toinen tyyppi. Mut sun vasemmalta ampuu, sun vasemmalta ikkunasta ampuu. Hei, varo sitä. Taas joku jätkä, mitä? Tuo on ulkonaista porukkaa. Mä selvisin niinku 5 osumaa ja sit kuoli. Hei, sun vasemmalla on ihan jätkä. Ihan vasemmalla. Hyvä. Mutta tässä ulkona kieltä porukkaa. Nyt on vaikea katsoa sun vasemmalla. Siellä on tyyppi, siellä on tyyppi, siellä on tyyppi siellä vasemmalla. Vittu, mä rupesin just lataa. Se on siis seinän takana. Siis missä? Siin punaisen sohvan lähellä. Nyt mä...
Mä pelottaa, että mun oikeet tulee joku. Mä menen taas pelas puoleksi. Joo. Nukki tai tiedä. Vitsi, mäkin aina murran jonkun jalan metrin korkeudesta. Hei, mä menen taas pelas. Siin... On tyyppi. Siinkin on tyyppi. No siellä oli toinen ja sen takana, se vaan ampui sen kaverin sää samalla mut. Mä haluun hyppää tohon altaaseen. Joo, näyttää kivalta, toi vesi on tommoista Adobe Photoshop. Pesikö meidän taas mennä tonne alas, niin sitten joo, siihen sujuu aika hyvin. Paitsi, että... No. Tuo on tyyppi. Okei. Okay. Se kuoli. Mitä? Se on vähän lähellä. Mulla niinku tuli semmonen fiilis, nyt pitää juosta. Ammuksen loppu. Ja mä selvisin. Miten sä tostit kuhallu? Mä kuolin. Missä? On siellä punaisen no, lasien takana. Ei ole ladattu. Mä en vieläkään kuolla. Tule, tule. Mä en sit näe yhtään mitään. Tiivitys jännistyy. Näin pitkällä me ei olla vielä oltu. Serveri. Tai siis kova levy. Taas se on taas se. Niin. Ei. Miks meillä on joku Matrix pyörii tää koneen? Kaikilla vaan näytön säästöjä. Mikäs, eikö niin ole tähän se hard drive? On, siinä se äijä, joka me tavattiin silloin. Siisti. Siellä on lead scientist, ainakin joku mikä valkopukunen äijä. No. Se on ampui sit se. Ammu! No! Come on, dude! Ammu se! Ammu! Kuolen nyt se, no niin. Niin, hyvä. No, eikö se ole sun sniperis kuten? On, mut... Okei. Okay. Sun pitää pistää evidensiä sen lumi päällä. Evidence planted. Mikäs siinä? Siinä on kova levy. Kaikki niitä. Tadaa. Ei ollut vielä kaikki kova levy siinä. Mutta mennä vielä etsi kova levy. Vasemmalla ketä? Mikä näkyy? Ei. No mistä? Mistä vitusta toi tuli? Ei mikään ikkunakaan hajonnut tai mitään. Kyllä täytyy saada, ettei mitään hajonnista. Mut hei, meidän eka objektiivi, mikä ollaan saatu tehty. Niin, ikinä tässä pelissä. No niin, sieltähän se tulee. Se ei koskaan opi. Miksi se on aina musta? Tää on rasismi. Oikea luona, mä kuulen. Juokse! Mä en voi juosta, koska mä oon injured. Oho, ne vähän lentelee niinku. Mikä tuli kaksi samaa aikaa? Se on ihan siistin näköistä. Wow. En mä tiedä. Ja vieläkö me runnataan tähän? Hei, taas sama jätkä! Vai. Just toi tyyppi tappo mutki. Tällä kertaa se ei sit avaa tota ovea. Missä se nyt tällä kertaa on, kun mä lupasin sen tapansa? Se kuuli sut ja se tulee tuolta alhaalta päin.
Kansi sulkee noi ovet, niin kuulee milloin niinku joku tulee jostain. Siis täällä on niinku ketään missään. Mä tarvitsen jättää tämmösen, no, granaatin. Ei ku granaatin. Granaatin. No, toi ei tänne nyt niinku auttaa mitään ketään. Oot sä ihan varma? Mä oon aika varma. Mä en olisi ihan niin varma. No mun piti ampua kaksi tyyppiä, et sun granaatti sä tehnyt mitään. Siellä oli... Mitä sä voit osua sillalla... No toi on just hyvä. No miten toi ei osu? Mitä vittu? Kyllä se osu, mutta mä en kuollu. Okei, mun pitää pistää kanssa heavy armori sitten. Mä voin vaan niinku seistä ja ottaa noita osumia. Niin, mä kuolen sillä yhästä. Sun takana. Miks ne ei ammu sua? Jos mä olisin tossa tilanteessa, niin olisin varmasti kuolla. Kato, mä oon vähän niinku James Bond. Mä vaan selviin kaikesta. Sä oot niinku Cheek. Siis, miksi mä oisin joku räppäri? No eikö se räppää jotain? Siinä James Bondissa jotain samaa on. Okei. Kai mä sit oon. Se on taas scientistista. Se on kuule karman laki. Miten niin mä mukaan tapoisit?